Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Nyt se vaelti, kiitos. Ja bonus. No niin, nähdään tääkin. Mahtava. Kiitos. Awarded One Miss Wildfire. Collect locks to earn more free space. Okei, okay. Elikkä kerätään halkoja. Siinä on ainakin halko. Ja se sytytti aika hyvin noit. Ei huono kasa. Oho, no tähän toimii. Keräs niitä aika runsaasti. Lähtikö tää nyt sit niinku hyvin käyntiin? Nyt tuli vähän huonommin. No se kerää ne kyllä kaikkialta. No niin, nyt on kaikki taas. Tuleeko sieltä ylimääräinen tämmönen? Level up, elikkä kympit muuttuu haloiksi. Ja sieltä tuli toinen. Siinä on halko. Kiitos. Tää onkin jännä. Halko up. Siellä on yksi. Ja siellä on aika runsaasti. Hyvä. Paikat palaamaan. Voikaa näitä nyt tippuu muuten vaan. Näitä rouvia lisää sitä. Kunnollista tukkia. No siinä on. Palaako komeesta? Make rain. Paljon se tämmönen on? 25G. Ei se mikään massiivinen. Pitäis vielä jotenkin 9 kerätä. Näin muuttuu niinku wildeks tolleen. Okei. Nyt mä tajusin idean. Nyt tarvitsi 2 halkoa vielä. Please. Come on. 2 nyt ainakin. Siellä ne on. Hyvä. Tulihan noita. Ne ei ikävä kyllä syttynyt. Mieti, kun se olisi ollut tossa. Siitä olisi tullut aika paljon massia, jos olisi ollut wildi siellä. Jiit muuttuu haloiksi. Potentiaali jo. Nyt on halkoa ainakin montaa erilaista. Ei nyt ole vielä tullut kauheasti noita osumia kylläkään. Se osaa jotenkin vältellä noin kaikki hyvät wildipaikat. Saadaanko me täyteen? Vähän menee tiukaksi. No nyt on kyllä. Nyt pitäisi olla jonkinnäköinen hittikin jo. Vai meneekö tonne asti? Aika hullut biitit. Ei ole listaa tänään. Mä testailen Wildfireen tänään. Alkoa. Nyt tarvitsi 7 lisää. Please. Tulihan ne. Noniin, jatkuu. Kiitos. Nyt näyttää aika hyvältä. Sitten menee kyllä aika vaikeaksi saada lisää näitä. Nyt just tuli viimeisellä noin 60 täyteen. Se ei tartu varmaan näin. Jos olisi tonne tarttunut, niin se olisi kyllä maksanut. No siinä on. Harmi vain, näin on vaeltei. Olisi siinä ollut yksin, se olisi ollut wildline. Ai. Please. No nyt on pakko tulla jotain. Siellä on kolme. Se ei kyllä sytyttänyt noita. Jos tossa olisi ollut vielä yksi tossa tän alla, sit se olisi maksanut ihan hulluna. Siinä olisi tullut tuonne kunnon pökkelölaini. Please. Jaksa. Noi ei syttynyt kylläkään. Sit tarvitsi 16. Please. Ei tietenkään. Eikä ne syttynyt edes. Vai tuliks se yhdestä kiinni? Perhana. Siinä kyllä jäi tosi monta hyvää hittiä pois. Toi toimii. Ja sieltä tuli bonus ja sitten wildi ruuva sinne. Ja toinen bonus, hyvä. Ne vielä tuolla päässä, niin ne ei tuki linjoilla. Nyt sitä bonusta, kiitos. Pökkelöä sinne. Ei. No, sinne syttyy noin, mutta ne lähtee. Ei oo stikyi. Ei oo niin hyvä vaildi. Mä nappaan se bonusun viimein. Siinä oli blokkaamassa noin. Nyt tarvitsin niitä pökkelöä.
Ei syty. Taitaa jäädä bonsu saamatta. Tiisaa sen verran paljon, että... Hei, tuli bonsu. Kiitos. Kato, neljäs. Viides vielä. Nyt on 4 bonsu. Noni, ruutu täyteen. Tonne sytyti. Ei tuu. 4 bonus. Siinä on 2 Miss Wildfire alkuun. Noni, sit toivotaan hyvää. Tää on 2 euroa nyt sitten. Ne tulee samaan aikaan ikävä kyllä. En tiedä kuin hyvä ne on, kun ne on tolle päällekkäin. No kyllä tietysti sytyttää paremmin. Tuleeko se ain 2 vai onko se aina vaan niinku... Missä on pökkilöt? Noniin, päästiin seuraavaan, kiitos. Level up. 4 sai paremmin, joo. No sieltä syttyy toi. Noin, pyramidit ainakin tulee. Parikymppi sieltä, kiitos. Ja siellä on aika hyvät rouvat kans. Toi katkaistu. Perhana. Sieltä tulee aina 2 niinku. Toivottavasti nyt jatkuu pitkä. No siitä! Eikö nää mene nyt ihan päätyy? Jo tän nyt luulis maksamaan. Saattaa pitää olla kotiutus. Blam, sit tarvitsi 9 vielä. Come on, nyt sitä pökkeilyä tonne. Ei mukaan missään pökkeilyä. 0 kappaletta. Nyt tää kyllä röllää. Olis tullut äsken tää, jos mä nyt päätyin tolla. No, saatiin kuitenkin seuraavat. Hyvä. Nyt tulee rouvaa sieltä. Hyvin taas pökkeilyä. Ruutu palaama. Täyteen vaan. Noi syttyy, tuolta menee aika pitkälle noit. Kiitos. Se on kohta 200. Toinen 100x ainakin. Ei syttynyt. Hyvät mahkut päästä seuraavalle, jos nyt vaan tulee noit. Please. Meneekö tää päätyy? Ei mene, näin on wildeen. Ai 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 ai. Come on. 14 enää. Jaksa. 6 tarvis vielä seuraava. Älä nyt feilaa taas. 6 ainakin. Taas jäi niinku yhdellä. Tää on kyllä nyt vähän niinku ohjelmoitu tähän. No sieltä tuli kuitenkin 100x. On meillä 300 euroa. Nyt pitäisi keksiä, että mitä tässä tekee. Tässä kohtaa voisi tietty kotiutta. Jos mä kotittaisin 216 euroa ja pistäisin satku vielä johonkin. Haluatteko, että me jatketaan Wildfireen? Mä voisin jatkaa tuota parilla eurolla 100 verran. Mistäs täältä tähän nostu? Tuolla. Mä olen nyt 216 talteen. 116 ja nosta.